Huttulan maatilahan tai Huttula on ensimmäisen kerran kirjoissa 1500-luvulta, että on näitä ensimmäisiä kantatiloja Joutsassa. Ja suvulla se on ollut nyt 150 vuotta. Ja 60-luvulla alussa rakennettiin tuo kantatie 59, joka halkasi viljelymaata. Eli viljelykään kannattavuus, kun se jäi pienesti tilkuiksi pellot. Ja meillä oli siihen mennessä ollut maatilamatkailu. Ja vanhempani silloin katsoi alan maanviljelyksestä alanvaihdon ravintolatoimintaa. Ja 67 on rakennettu, juhannuksena avattu silloin. Ja veljeni kanssa tultiin vuonna koulumenestyksen jälkeen suoraan töihin 70-luvun puolivälissä. Ja 70-luvun lopussa perustettiin tämä osakeyhtiö, johon me tultiin kaikki osakkaiksi silloin. Ja vaimoni Eija tuli 90-luvun alussa tähän mukaan ja vanhempani menestyivät siinä 90-luvun lopussa ja jäivät sen takia pois työelämästä. Ja, Haihatuksen kanssa aikoinaan vuostainen vaihteessa niin Raimo Elvinen ja tuli kyselemään silloin nykyistä kitaa mahdollisesti Haihatuksen toimintaa. Ja me oltiin silloin avoimin mielin, koska sillä ei ollut silloinkaan käyttöä rakennuksella, että tämä voisi alkaa semmoista keskittymään kuvaamaan. Mutta silloin he löysivät tuon nykyisen toimipaikan. Ja tai sanotaan, että me olimme halukkaita antaa sen silloin käyttöön silloin, mutta ne löysivät. Tietysti noi on paremmat ja tilat niin kuin mitkä nykyään on. Ja, sijainti olisi tuossa hyvä. Alusta asti tehty yhteistyötä. Silloin me on annettu mainontaa ja markkinointia varten tästä alueet ja se on jopa rahallisesti pienellä tuella oltu mukana. Mutta kyllä on niin nähty se paikkakunnalle alusta asti tärkeänä. Ja nykyään niin Joutsaan varta vasten, jos ajattelee, että joku ajattelee, että minkä takia tulee Joutsaan, niin Haihatus on ainoa syy. Siis Haihatus on semmoinen syy, minkä takia lähdetään nimenomaan Joutsaan. Ja Haihatuksesta ennen tunnettiin Joutsa joutupäivistä. Niin kyllä tuo maailmalla, niin jos vähänkään kulttuuri-ihmisten kanssa on keskustelussa, niin Haihatus on. Ja joskus siitä oli tosiaan, että Helsingin Sanomissa nämä jutut, mitä on Joutsasta, niin se on Haihatus ja toinen on Karolinan kahvimylly, että mistä joskus. 90%, niin jos ajatellaan tästä viimeiset 15 vuotta taaksepäin, niin on Haihatuksena Joutsasta jutut. Bensarekka on kaatunut kerran tuohon ja pari muuta pikkujuttua, mutta siinä se on mitä Joutsasta ja Karolinan kahvimylly on ollut hyviä siellä. Siitä voi laskea, että miten merkittävä se on niin parhaimpaa, kun on ollut aukeama juttu parhaimmillaan. Mutta ehkä se tuntuu, että kukaan ei ole profeetta omalla maallaan. Siis kun paikkakuntaista ei ehkä osaa ymmärtää, että niitä katsotaan vaan, että se on menoerä eikä tuloerä.